mun mielestä niin kuin seuraavan sadan vuoden aikana mä toivon, että koulutus Suomessa ja, ja erityisesti maailmalla menee niin kuin siihen suuntaan, että me ymmärretään, että näissä nuorissa, lapsissa ja nuorissa on valtava henkinen voimavara jossakin piilossa siellä. Ja tämän koulun tärkein tehtävä tulisi olla auttaa jokaista löytämään se, tavallaan saamaan se voimavara niin ulos sieltä. Eli että seuraavan tämän sadan vuoden aikana koulut Toimi sillä tavalla Suomessa ja muualla, että ne auttaa jokaista yksilöä, tyttöä ja poikaa löytämään sen oman intohimoisen, oman liekin tuolta sisältä. Ja sillä tavalla sitten muuttamaan omaa elämäänsä ja muuttamaan maailmaa myös, koska muuten se ei, muuten se ei onnistu.